jengi on tällainen vitun naamat. Kaikki poolit vedetty. Monta vitun litraa booria. Ja vittu monta lavaa kaljaa. Ja jengi on vetänyt kuin sienenä täällä. Hyvää syntymäpäivää. Ostotarkkia on vittu helmi. Meillä kaljaa! Kuka ties? Mä oon tottunut tän. Miksi? Ja tulee aina olemaan. Kuha nousee joistakin. Mä voin kertoa Petteristä ja Petterin luonnosta. Petteri on kuin karhu. Jos ihminen tulee hänen lähelleen, hän juoksee karkuun. Fucking hate you, bitch. Mutta jos hänellä on pennut mukana ja ihminen osuu hänen ja pentujen väliin, häneltä lähtee henki. Mä otan se vitun kamera jo. Toi oli kuulia. Toinenkin nauraa teille. 2,5 mulle kumpikin pystyssä. Vittu joo. Vaikea sun susta vittu. Mä lähden pari. Onks sä vittu käsittely? Jaakkoa kaakkoa. Mitä muuta sais olla?